No niin, tervetuloa tutkimusalus Arandalle. Tämä on Suomen kansallinen tutkimusalus ja iso suomalainen kansallinen tutkimusinfrastruktuuri, joka palvelee koko suomalaista merentutkimusta. Jo Arandallahan tehdään siis Suomen Itämeren tilan seurantatutkimukset. Meillä on 4 vuosittaista seurantamatkaa ja sen lisäksi täällä tehdään ihan varsinaisia tutkimusmatkoja. Itämeren suurin ongelmahan on rehevöityminen. Ja tämä rehevöityminen on seurasta siitä, että ensinnäkin Itämeren vedenvaihto on aika hankala. Valuma-alueelta tulee paljon makeita vettä, toisaalta yhteys valtameriin on ahdas noiden kapeiden Tanskan salmien kautta. Meren ympärillä elää 85 miljoonaa ihmistä, on maataloutta, on metsätaloutta, on asutuskeskuksia, haja-asutusta, teollisuutta. Ja kaikki tämä kuormittaa ravinteilla Itämerta. Ilmastonmuutos vaikuttaa tosi voimakkaasti Itämeren vedenvaihtoon, tähän huonoon vedenvaihtoon. Ja se ilmastonmuutos on sellainen asia, mihin me kaikki voidaan vaikuttaa. Ja sitä kautta voidaan parantaa Itämeren